tiedätkö sä tää järki? Niin, mä oon kyllä tässä sille, että mä pystyn kyllä hiilaamaan. Se äärikin laitti juosta sitä kanssa vittu. Joo, se tekee kaikki damageen 8 jaksoa. Joo. No mut sä pystyt meleettä sille tätä, niin jostain meleen vaan pitäis preaudata paremmin. Ei sillä pitää meleä täs kohta. Ei, mut kuitenkin niin jos se tulee myöhemminkin, niin... Niin meleen pitäis niinku jakautua puolille. Pullman tulla vaikka oikealle ja Ardien vasemmalle. Ja... Kissaalta. No. Tulee her. Ja hei Artti. Miksi nää jäät noin lähelle? Täh? Pommeja tulee ihan vasemmalla. Hebon. Hittu kun tästä ei nyt löytynyt ollenkaan selkeä. Voi saatana meni Jepsilä vitulla ja yrittää etsiä sitä Shredille. Tässä tulee keskeltä vielä sitten näitä vitu... Tappaka nää dit. Rudy vois tauttailla. Ja kun on maan alla, niin... Pommi tulla. Mistä? Vasemmalla. Se oli ihan hyviä äsken. Tappakaa pulmentulasta jäti sit. Sulla on maan alla. Täällä ei vissi tullut kuka pommeja nyt. Äri. Niitä pystyis tunnaa niitä sparkkeja. No niiden pitää kuulla saman tien. Jep. Tosta saksi kyseistä. Voi vittu, musta tulee äijä. Vasemman tädin. Pysitkö joku muu tähän demosouten, kun mä en saanut omaa niitä? En mä ainakaan. No. Mistä toi jos? Voisin pitää varmaan ton... Päällä ton kyllä. Mene Sardieni toiseen nurkkaan. Tauntonin ton Sparkin, oliks se oikein tehty? Onks te lainoja näin vitus kiipaa? Oh, joo. Tää siis tässä hard mode. Spark. Mä tauntti. Jos tulee Spark ja kuake, niin se on... Aiku. Vitu vai? Okei, mutta... Pitäisikö mun jättää ne taunttaamatta vai? Tappakaa Spark. Kyllä, kun on... Mitä vittua se on? Mä otan tän systeemin jälkeen. Se on ihan vitun kauden ollut. No. Onks filleri täällä puhdassa? Oh. Filler don't go so far away with the light bomb. You die. Saastaa mitä. Yes, if you go too far away with light bomb, no one can heal. You need heal if you get light bomb. Just bomb. Just don't spam bloodzones in the primary fight. Yeah.
I cannot hear you. Very cool. Osa Sparkki. Ryhmi eteenpäin. Tantrum 10. Auttaiskohan demosotsi? Kokeil. Mistä DS? Spark. Spark. Hyvä. Voi se verran tekee vastaan? Ei, 4 minuuttia vielä ihan hyvin. Mihistaako tätä vitun demosolttia vai? Mitä helvetta? Olisiko se Vindication? Se on samanlainen kuin demosoltti nykyään. Okei. Okay. Hädää. Ei tarvi kovin kauas. Kyllä mä näen. Sparkki vasen. Jees. Sparkki uusi vasen. Hyvä nyt. Liian lähellä. Oh, sorry. Semmonen vähän liian lähellä oleva. No joo, mä huomannut, että sä olit siinä. Mä vaan ajattelin, että heitä ihan jumiin tai... Ihan hyvä. Mä käyn oikein tappaa meitä.